Ja arvoisat valtuutetut, tervetuloa Vaasan kaupunginvaltuuston kokoukseen. Ja avataan kokous kello 17.45. Ja todetaan läsnäolijat, eli painakaa sieltä nappia, sitä vihreitä nappia. Ja samaan aikaan todetaan myöskin, että muutama varajäsen meillä paikalla täällä, eli Ala Heikkilän tilalla on Antonio Teka, Päivi Karppi tilalla Kimmo Köykkä, Tuija Kiviö tilalla Erkki Teppo, Martti Norgård tilalla Buht Lindeman Helena, Maria Saita tilalla Olli Autio, Anne Salonrakeno tilalla Elisabeth Henriksson, puheenjohtaja Joakim Strandin tilalla Matias Schytte ja Eva-Maria Strömsholmin tilalla Johanna Kauppinen. Onko joku mahdollisesti varajäsen paikalla edustajana? No niin, eli todetaan sitten myöskin, että demareilta Pär Helman poissa ja Jasmin Grönholm. Jasmin Grönholm sitten varajäsenen paikalla. Ja RKP:llä ilmeisesti yksi pois. Mahdi puuttuu. Onko varajäsentä paikalla? Eli otetaan Ramiasen Mahdin tilalle varajäsen. Oliko Kim Åkerman? Kim Åkerman, kyllä. Olisiko meillä rosteri kasassa näille muutoksille? Loistavaa. Ja kokouksesta on kuulutettu 3.8. ja totean, että nyt meillä on 55 valtuutettua paikalla. Kokous on laillisesti kokoon kutsuttu, päätösvaltainen. Ja tämän kokouksen pöytäkirja tarkastetaan maanantaina 22. elokuuta sähköisesti. Pöytäkirjan tarkastusvuorossa on eli valittaneen valtuutetut Barbara Kloo ja Aleksi Koivisto. Varalla Susanna Koski, Tero Koski. Sopiiko näin? Hyvä, mennään esityksen mukaan. Eli Kloo ja Koivisto valittu pöytäkirjan tarkastajiksi. Ja todetaan samalla, että Pär Helman saapui, eli Grönholm heitetti tuota lehtereille takaisin. Hyvä. Ja siirrytään sitten seuraavaksi napakasti tuonne esityslistaan. Toivotaan, että tätä iltaa ei myrsky pääse keskeyttämään. Onneksi meillä on tuo katto tuossa pään päällä. Menee sujuvasti. Eli jatketaan, napataan pykälä 52. Ja eroanomus luottamus toimista Ava Dahlvik. Meillä on tullut pohjaesitys. Täällä on vasemmisto esittää Maria Nätkiniemi kulttuuri- ja liikuntalautakuntaan. Ja tässä samassa pykälässä myöskin todetaan, että Dahlvik on menettänyt vaalikelpoisuuden, myönnetään hänelle ero ja valitaan tämä Maria Nätkiniemi sitten lautakuntaan. Protokollahan menee niin, että oliko nyt keskusvaalilautakunta nimeää sitten uuden varajäsenen tähän valtuustotoimintaan. Yes. Joo, sitten täällä on vielä kohta 4, eli me pyydetään nyt sitten kulttuuri- ja liikuntalautakuntaa valitsemaan tänne jaostoon, kulttuurijaostoon varajäsen. Eli me ei sitä tässä kokouksessa päätetä. Mennään esityksen mukaisesti. Ja hyväksytty esityksen mukaisesti. Avataan kokous. Avataan pykälä 53, eli eroanomus luottamustoimista. Madeleine Lindman ja täältä RKP:ltä esitys. Mulla on tieto, että Juhan Ongerman. Onko näin? Joo. Ja hyväksytään Ongerman sinne kaupunkiympäristölautakuntaan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja hyväksytty. Ja siellä tosiaan myöskin kohdat 1 ja 2, eli todetaan, Lindman oli menettänyt vaalikelpoisuuden ja myönnetään Lindmanille ero näistä luottamustoimista.
Hyväksytään esityksen mukaisesti. Jatketaan. Esityslistalla kohta 54. Teeriniemen päiväkodin rahoitus. Ja tästä esitys, eli esitetään valtuustolle hyväksyttäväksi Teeriniemen päiväkodin hankekustannuksen korottaminen 7,2 miljoonasta 8,7 miljoonaan. Ja kohta 2 päätetään hyväksyä Kuntarahoitus Oyj:n leasinglimiitin nostaminen 8 miljoonasta 9,5 miljoonaan. Avaan keskustelun. Ja otetaan vielä sen verran takaisin, eli KH-esityshän täällä oli niin, että ainoastaan tämä kohta 1, eli tätä kohta 2 ei nyt sitten tule ollenkaan, eli kohta 1 esitetään tämä hankekustannuksen korottaminen, ja tätä limiittiä ei sitten esitetä kohta 1 ainoastaan. Keskustelua tästä. Ja totean, että edelleenkään ei keskustella tarvita, eli hyväksytään esityksen mukaisesti tämä pykälä 54. Edetään. Seuraavaksi pykälä 55, hiilineutraali Vaasa. Täällä valtuustoaloitteena 2, eli Lotta Alhanaro ja Ivanka Chapovan valtuustoaloitteet. Ja keskustelua tästä. Valtuutettu Alhanaro, ole hyvä. Hyvä puheenjohtaja, arvon kollegat ja vaasalaiset, vihdoinkin kiitos viranhaltijoille ja valmistelijoille. Olemme saamassa hiilineutraali Vaasa 2022X-ohjelman, jossa on määritelty, miten hiilineutraalisuus saavutetaan. Jokainen yrittäjä tietää, että strategian toimeenpanemiseksi tarvitaan suunnitelma. Hiilineutraalisuus on kaupungimme keskeinen strateginen tavoite. Ja tavoitteeseen pääsemiseksi konkreettinen toimenpidesuunnitelma on aivan välttämätön. Tiedämme, että toimintaympäristö on jatkuvassa muutoksessa. Sodan keskellä yhä tärkeämpää on energiaomavaraisuus ja Venäjän fossiilienergiasta irti pääseminen. Yhtä lailla ilmaston lämpeneminen on fakta, joka jatkaa etenemistään sitä voimakkaammin, mitä vähemmän me teemme. Vaasalle hiilineutraalisuus on myös keskeinen tapa olla muuttamassa maailmaa. Euroopan energiapääkaupungille ja kestävien ratkaisuiden edelläkävijälle on kilpailuvaltti olla hiilineutraali. Kyse on meidän ja yritystemme elinvoimaisuudesta ja samalla lastemme tulevaisuudesta. Suunnitelma ja seuranta mahdollistavat tiedolla johtamisen ja toimenpiteet siellä, mistä ne ovat kaikista vaikuttavimpia. Siis toimintaympäristön muutoksiin reagoimisen. Saamme digitaalisen reaaliaikaisen seurantamenetelmän liikenteen päästöille. Ja reaaliaikainen energia- ja päästöseuranta on myös valmistelussa. On kuitenkin kohtuullista kysyä, miksi vasta nyt? Hiilineutraalisuus on keskeinen strateginen tavoite. On tärkeää varmistaa, että sen toteuttamiseen on varattu riittävät resurssit ja suunnitelma etenee aikataulun mukaisesti. Voisi kysyä, onhan näin. Tiedämme, että paljon tapahtuu, mutta silti toimintasuunnitelma on nyt vasta tulossa meille. Tämän meidän strategisen tavoitteen tulee näkyä myös vahvasti meidän kaupungin budjetissa. Mitä sitten tulee päästöjen kompensoimiseen? Suuntautuu katse Vaasan vielä hyväksymättömään metsäsuunnitelmaan. Alan tutkijoiden Suomen ympäristökeskus Syken uusimman kirjallisuuskatsauksen mukaan hakkuiden lisääminen pienentää metsiin sitoutuvaa hiilen määrää merkittävästi ja kauan. Ainakin 100 vuotta. Myös Suomen johtavien tutkijoiden muodostama ilmastopaneeli vetoaa maltillisten hakkuiden puolesta. On selvää, että tutkijoita on kuultava ja suunnitelmat korjattava tämän mukaisiksi. Mitä enemmän metsää hakataan, sitä pienempi jäljellä oleva hiilivarasto ja sitä enemmän kompensoitavaa.
hiilineutraalisuuden saavuttaminen on iso kokonaisuus, ja senkin takia tämä toimenpidesuunnitelma on välttämätön. On tärkeää, että kaikki tavoitteeseen vaikuttavat asiat tulevat yhdessä yhdellä kertaa arvioiduksi ja vaikuttavimmat keinot käyttöön. Tämä on varmasti ihan meidän kaikkien yhteinen tavoite. Kiitos. Ja näin, kiitos Alhonoro. On nästa fullmäktige ledamot audio. Varsågod. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Lehdessä oli hetki sitten, että mistä kansalaiset ovat huolestuneita. Muistatte varmaan, että monena vuonna aikaisemmin on ollut ilmastonmuutos. Nythän on Ukrainan sota noussut ykköseksi ja sitten energian saanti ja energian hinta, bensa, sähkö oli toisena. Mutta hyvin suurena huolena kansalaisilla oli edelleen ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuuden köyhtyminen. Ja kun kysyttiin, että uskoako ihmiset, että meneekö aika paremmaksi vai huonommaksi, niin varsinkin tämän ilmastonmuutoksen ja luonnon monimuotoisuuden heikkenemisen myötä, niin kansalaiset ei uskonut, että 10 vuoden päästä asiat olisivat paremmin. Ennen kaikkea nuoret oli erittäin huolissaan siitä tai epäuskoisia. Olin pitkään peruskoulun opettajana ja rehtorina ja siellä näin, kuinka lapset ihmetteli, että miksei aikuiset tee yhtään mitään. Se on me, joiden pitää tehdä. Tämä Vaasan hiilineutraalisuus 2029 tai 2022 on aivan loistava tavoite, mutta tämä vaatii, niin kuin Lotta Alhonuori aloitteessaan olen, niin selvän toimenpidesuunnitelman. Varmaan muistetaan, että mikä ilmastonmuutokseen tai maailman hiilipäästöihin vaikuttaa, niin siinä on 3 asiaa. Yksi on liikenne, liikkuminen. Se on Vaasassa aika hyvällä mallilla. Meillä on kaasubussit ja meillä on aika hyvät fillaritiet tullut ja niitä koko ajan parannellaan. Toiseksi on lämmitys. Meillähän on Vaskiluodossa se semmoinen lämpösäiliö rakennettu ja tämä meidän ilmastostrategi Mika, mikä hänen sukunimensä nyt olikaan, joka lähti Pietarsaareen, hänellä oli vakuuttavat suunnitelmat siitä. Sitten on 3 on ruokailu. Ainakaan peruskoulussa ei ole lapsilla mahdollisuus valita kasvisruokaa. Me tiedetään, että kasvisruoan ilmastopäästöt on aivan ylivoimaisia lihan verrattuna. Punainen liha vie kaikkein eniten. Vaasa on niitä harvoja kaupunkeja, joissa peruskoululaisilla ei ole tavoitteita. Kristina Knookalan ehkä aloitteesta tai ainakin hänen myötävaikutuksellaan meillä oli semmoinen kestävä kasvatushanke, jota Sitra veti ja Karinummella koulutoimenjohtaja soitti ja sanoi, että oli sun sinne mentävä, että Kristiina vaati, että sinne ainakin 2 koulua tulee. Ja olin siellä ja muistaakseni Kristiinakin oli ainakin aloitustapahtumassa. Meidän piti tehdä projektityö ja minä tein Huutanemen koululla kasvisruokaprojektityö. Ja meillä oli 2 viikkoa lapsilla mahdollisuus valita linjastolta kasvisruokaa tai liharuokaa. Siis kasvisruokaa saa, mutta se pitää etukäteen valita koko vuodeksi ja siinä pitää olla joku todistus vanhemmilta. En tiedä, pitääkö olla jopa terveydenhoitajan todistus ja mennä sinne sivupöytään. Siellä käy muslimilapsia jonkun verran ja opettaja ja ohjaaja aika paljon henkilökuntaa, mutta lapsia tosi vähän. Miksei siinä linjastolla ole kasvisruoka, liharuoka joka päivä, niin kuin meillä on henkilökunta ruokalassa. Lapset saa ottaa. Tämä Hutski-projekti, mikä meillä oli, niin sen jälkeen tein semmoisen kyselytutkimuksen. Lapset tykkäsivät niitä. Oli hernekeittoa ja kesäkeittoa. Sai ottaa kumpaa tahansa. Tai vaikka sekoittaa niitä tai hakee yhden lautallisen hernekeittoa ja toisen kesäkeittoa. Tämä olisi yksi, mikä meillä tässä hiilineutraali Vaasassa pitäisi myöskin saada. No sitten meillä on 4. vielä, niin on nämä hiilen sidonnat. Ja Vaasassa tämä metsäohjelma, niin se ei tule nyt, joka meillä työn alla on, niin sehän ei tule sitä edistämään, vaan se tulee sitä heikentämään. Että se on myös yksi, joka pitää saada kuntoon. Sitten vielä yksi, niin kun meillä tulee toimintakertomus, niin toimintakertomuksessa voisi olla 1 A4, miten hiilineutraalius Vaasa 2022X on edennyt. Se olisi aika mielenkiintoista nähdä ne tunnusluvut. Siihen on enää 6 vuotta, että ollaan 2029. Tämä pitää aika haipakkaan mennä. Että mitkä on hiilipäästöt, miten liikenne on kehittynyt, miten metsäsektori on kehittynyt. Tämä olisi mahtava, kun saataisiin. Kiitos. Kiitoksia Altio ja muistutan siitä puheiden napakkana pitämisestä, niin ei mene kauhean pitkäksi. Todetaan myös, että pykälän aikana on
Mahdi saapunut paikalle ja kello 18 ja Åkermani takaisin lehtereille. Karppi, ole hyvä. Kiitos. Joo, tämä hiilineutraalisuusasia on vähän vaikea monelle, koska siinä menee sekaisin tällaisia mielikuva-asioita sitten, miten sanoisin, oikeiden realiteettien kanssa. Sinänsä hiilineutraalisuus on hyvä ja kannatettava tavoite jossain kaukaisessa tulevaisuudessa, kyllä, mutta se, miten nyt Suomessa tähän asti tämä asia on tuotu eteenpäin, että lähdetty lähinnä kieltämään erilaisia energiatuotantomuotoja. Niin kuin olette huomannut, tämä hallitus on ajanut alas turvetuotantoa, ja nyt todellakin huomataan, että hups, ei ollutkaan hieno idea. Ja esimerkiksi nämä vihreät, jotka yleensä tykkää kovasti näytellä, että niitä kiinnostaa ympäristöasiat, niin on tähän asti erittäin kärkkäästi vastustaneet ydinvoimaa. Ja nyt pikkuhiljaa ruvetaan tajumaan, että hetkinen, se on oikeastaan se paras. Ja nyt sitten katsoo näitä otsikkoja, niin ensi talvena näyttää siltä, että energia on vähissä. Että voi, nyt pitää säästää energiaa sieltä täältä, riittääkö kaikille lämmintä vettä, pitää säännöstellä, kuinka paljon voi käydä suihkussa, ja tämmöisiä otsikkoja nähdään. Ja ne näkyy myös, kun tuli esiin tämä kysely, että mikä on ihmisten huoli, niin siellä, että onko taloudellisesti mahdollista ihmisellä elää, niin se oli aika korkealla siellä huolilistalla. Ja ihan tämmöiset perusasiat, että miten toimii joku vanhustenhuolto ja tämmöinen, koska perusasioista lakkaa meillä huolehtiminen ensi. Ja se, että jos sitten meillä on tämmöinen ilmastoahdistus ja sen takia ruvetaan sitten laittamaan oikeasti sähköä ja energiatuotantoa säppiin ennen kuin meillä on mitään järkevää korvaavaa tilalla, niin se on hyvin lyhytnäköistä. Siinä on joku, että onko sitten joku kesäkeitot nyt sitten siellä vaihtoehtona, niin se ei paina siinä yhtään mitään. Että se on niin kuin se on puuhastelutasolla sitten ne varsinaiset reseptit, mitä annetaan tähän näin, kun pitäisi puhua oikeista jostain isoista asioista, että millä me tuotetaan energiaa ennen kuin me kielletään jotain pahana pidettyjä energiatuotantomuotoja. Että tässä olisi kiva, että olisi vähän järkeä mukana. Kiitos. Kiitos, Karppi. Seuraava puheenvuoro, Susanna Koski. Ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Mun puheenvuoro on nyt hieman nurin perin. Ensin lyhyesti tästä metsäsuunnitelmasta ja metsien käytöstä, ja sitten palataan tähän aloitteeseen hiilineutraalisuuteen ja niihin teemoihin. Tosiaan meillä on kaupungissa, mihin Lotta Alho-Noro aloitteen tekijä nyt viittasikin, niin metsäsuunnitelma, joka on nyt niin kuin avoinna lausunnoille, ja kannustan vaasalaisena metsänomistajana kaikkia aseveljiä ja sisaria antamaan lausunnot myöskin tähän kaupungin metsäsuunnitelmaan. Meillä tämä metsien käyttö on todella erikoinen verrattuna muuhun maahan siinä suhteessa, että tämä on kaikki vanhaa merenpohjaa. Se tarkoittaa sitä, että meidän esi-isät ja esiäidit on omin kätösin nämä kaikki pellot kymmeniä kilometrejä sisämaahan päin raivannut. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki metsänhoitosuunnitelmat ja metsien hoitotavat ja menetelmät täytyy olla metsänomistajan itsensä valittavissa myös tulevaisuudessa. Ja niin kuin olette tänä kesänä kuulleet uutisista, niin Euroopassa on todella vakavia ja laajoja metsäpaloja. Ja sitä me halutaan välttää myös Suomessa. Ja siksi on tärkeää, että metsää hoidetaan, sitä uudistetaan ja se kasvaa, koska hiilinielu aikanaan, sen kasvu päättyy, se tiettyyn pisteeseen voi varastoida sitä hiiltä, mutta kun se hoito loppuu, niin silloin paloriski kasvaa, kun lahoaminen etenee tarpeeksi pitkälle. Mut palataan metsäsuunnitelmaan varmasti myös valtuustossa myöhemmin, mutta sitten tähän itse aloitteeseen. Me ilman muuta kokoomuksessa lämpimästi kannatetaan tätä, ja me itse asiassa kokoomuksessa ollaan valmiit viemään tätä vielä pidemmälle, koska me uskotaan teknologiaan ja me uskotaan teollisuuteen. Ja kuten yhteisesti tiedetään, niin hiilineutraalius voidaan saavuttaa tietyillä toimenpiteillä,
Mutta jos me oikeasti halutaan tehdä globaalisti merkittäviä tekoja, me tarvitaan siihen tueksi teknologioita, teollisuutta, jolla on kykyä investoida, teollisuutta, jolla on kykyä innovoida, työllistää ja satsata uusiin ratkaisuihin, joita kannattaa tehdä nyt, eikä sitten kymmenien vuosien päästä, kun ne on paljon kalliimpia. Meillä Vaasassa tiedätte, että me ollaan Pohjolan energiapääkaupunki. Täällä on todella paljon olemassa olevia ideoita, joita voidaan ottaa käyttöön, kun edellytykset sallii. Me ollaan kokoomuksessa kaikin tavoin valmiita tukemaan tämmöistä ajattelua, että saadaan se teknologia, jotta se lämpökehitys ei pelkästään niin kuin hiilineutraliteettia saavuteta, vaan saadaan niin kuin hiilinegatiivisuus aikaan. Se on kriittistä. Ja siispä mä nyt vetoan itse asiassa hallituspuolueisiin, että sen sijaan, että mietitään, mitä itse kukin voi arjessaan tehdä, niin kääritään ne hihat ja tehdään niitä riittävän mittakaavan tekoja. Laittakaa ne EU:n elpymisrahat liikkeelle niin, että saadaan ne investoinnit toteutettua täällä, joihin on ideat valmiina. Kiitos. Kiitos, Koski. Seuraava puheenvuoropyyntö. Johanna Kauppi, Varsakulta. Ärade ordförande, kära vänner. Två poäng. Först, det här med kommunikation är viktigt. Kollegan nämnde att kanske ha en kort summary, att man kommunicerar det på en bättre måte och en klar måte. Och det understöder också de här företag och enskilda personer att jobba mot en kolneutral och kolnegativ Vasa till och med. Annan punkt. Wärtsilä och ABB, de har ju sina referenser. De liksom löser de här problemen redan. Men vi har många små och mellanstora företag i Vasa och överallt i Finland och i Österbotten. Och jag skulle påpeka att i den mån det är möjligt, det skulle vara fint att ha det på sikte att när man väljer samarbetspartner till projekt, att man också tänker på den liksom, lilla Malax-företaget eller lilla Sundom-företaget. Man må ju inte favorisera allt för mycket, alltså inte på fel grund. Men jag syns att det här färjan mellan Umeå och Vasa, den är ju redan en laboratorium, till exempel till Wärtsilä. Där kan man byta ut en motor. När vi får en ny motor på Wärtsilä kan man det byta ut. Och på samma sätt kan Vasa bli en liten laboratorium eller större laboratorium för energiteknologi, för olika trafiklösningar, för olika lösningar i undervisningen och sånt. Så att vi faktiskt blir en förebild inom kolneutralitet. Tack. Tack, Kauppinen. Repliikki ja seuraavaksi täällä valtuutettu Heima Hokkanen. Ole hyvä. Ei ole mikrofonia, mutta mainitsen, että juuri valmistuneessa arviointikertomuksessa on käsitelty hiilineutraalisuuden tilannetta Vaasassa. 2017 lähtien on tullut takapakkia ja mikrofonia odoteltaessa, niin lopettelen puheeni pihapuolella. Eli kannattaisi lukea arviointikertomus nyt, kun se on ilmestynyt. Siellä käsitellään nimenomaan Vaasan juttua. Toisaalta strategiaseminaarissa todettiin, että jokainen tällainen liike aiheuttaa myös kustannuksia ja puhutaan useista miljoonista, kun investoidaan sellaisiin laitteisiin, että päästään näihin tavoitteisiin. Eli Vaasan tavoite 2035 oli aika jollakin tapaa realistinen, mutta tämä kiristetty aikataulu ei välttämättä. Me tiedämme, että kaupunki ei pysty tekemään kovin paljon itse siihen, eikä voi painostaa yrityksiäkään, vaan yritykset tekevät omia ratkaisujaan. Ja siksi sanon, että lukekaapa tuo arviointikertomus, niin siellä näette, missä hiilineutraalisuustilanteessa mennään, eikä tarvitse odottaa sitä toimintakertomusta, mitä Olli Autti odotteli. Kiitos. Kiitos. Ja ennen Alhonen repliikkiä otetaan
Valtuutettu Mäkynen, Matias, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Hyvää keskustelua, ja on tärkeää, että tätä hiilineutraalisuustavoitetta, jonka olemme jo strategiassa hyväksyneet, niin ei tietysti aina voida käsitellä uudestaan, mutta ettei sitä myöskään lähestytä sillä tavalla, että kysymys on ainoastaan rajoittamisesta ja kieltämisestä ja negatiivisista asioista, vaan kysymys on nimenomaan mahdollisuudesta, joka, jos me pidämme itsemme energiapääkaupunkina, niin on sellainen asia, jossa meidän täytyy onnistua. Muuten siinä ei kyllä tule onnistumaan kukaan muukaan. Olli Autio nosti esiin hyviä konkreettisia esimerkkejä, ja kyllähän lämmitys on se kaikista isoin asia, joka näitä toimenpiteitä vaatii Vaasassa. Meillä siihen on erittäin hyvät suunnitelmat ja paljon hankkeita käynnissäkin. Me ollaan saatu valtiolta jo pitkälle toista kuin melkein 20 miljoonaa siihen, että Vaasan sähkö, EPV ja Wärtsilä laittaa tuonne Vaskiluotoon uuden vetyvoimalaitoksen. Se on täysin uutta teknologiaa, joka samalla tuo työpaikkoja, vientituloja ja sen kautta myös niin loistavaa näkyvyyttä Vaasalle ja meidän yrityksille. Toinen hanke on tuolla Sturmossenilla tai West Energyllä meidän jätevoimalaitos, ja sen tekeminen nimenomaan hiilinegatiiviseksi, niin kuin Susanna Koski tuossa sanoi, pidemmän päälle. Siihen ei ole vielä tukipäätöksiä tehty, mutta varmasti sekin vielä tulee. Ja siinä on jälleen kysymys uudesta teknologiasta, jota vaasalaiset yritykset yhdessä myös ulkomaalaisten kumppanien kanssa voi viedä maailmalle. Ja näitä meidän energiaklusterista tulee jatkuvasti lisää. Niillä saadaan merkittäviä päästövähennyksiä Vaasassa, mutta tulevaisuudessa myös maailmalla. Ja sen kautta meille vientieuroja, ja tämän varaahan meidän koko kaupungin talous oikeastaan hyvin pitkälti rakentuu. Eli tämmöinen toimenpideohjelma on totta kai äärettömän tärkeä ja hyvä, että se meille tuodaan. Se, että mikä se vuosi X nyt sitten on, onko se 29 vai 28, niin on lopulta niin kuin aika pieni detalji. Tärkeintä on se, että Vaasassa on tällainen hieno yhteistyö, jossa julkiset ja yksityiset toimijat toimii yhdessä ja nimenomaan tekevät asioita sen eteen, että tämä hiilineutraalisuus on erittäin positiivinen asia. Se tarkoittaa, vaikka tänä päivänä on vaikea uskoa, kun sähköhinta menee yli 500 mega, niin se tarkoittaa edullisempaa energiaa. Se tarkoittaa sitä, että ihmisten elinkustannukset laskee ja elämä helpottuu. Myös liikkuminen helpottuu, kun tämä teknologia otetaan käyttöön. Että uhkakuvia on helppo maalata. Mutta jos vähänkään katsoo pidemmälle eteenpäin, vaikka 10 vuotta eteenpäin, niin kyllä näin ratkaisuilla helpotetaan meidän elämää ja lasketaan elämisen kustannuksia. Jo tehtyjen päätösten ansiosta Suomessa sähköhinta tänään ei ole niin korkea niin kuin keskimäärin, mitä se on esimerkiksi Keski-Euroopassa, jossa ollaan täysin maakaasun varassa. Meillä on jo tuulivoimaa, ydinvoimaa ja näitä uusiutuvia energialähteitä, jotka pitää meidän hintaa matalana. Jatkossa näillä uusilla teknologioilla me saadaan se pidettyä vielä paljon matalemmalla, mutta se ottaa oman aikansa, mutta nyt kun me ollaan aktiivisia, niin tässä kyllä me pärjätään tulevaisuudessa. Kiitos. Kiitos valtuutettu Mäkynen, ja siellä oli repliikkipyyntö, eli valtuutettu Jukka Mäkynen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä on tullut erittäin hyviä puheenvuoroja, ja varsinkin kokoomuksen edustaja Koski puhui oikein hyvin, ja kehoittaisin kaikkia valtuutettuja lukemaan mun viime syksynä tehty aloite. Se oli juuri tätä, mistä Koski äsken puhui. Kiitos. Näin, kiitoksia. Seuraava repliikki, valtuutettu Alhonen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Joo, oikein hyvää keskustelua, ja ilolla tervehdin sitä, että ollaan valmiita menemään kohti hiilinegatiivisuutta. Toivon, että siirrytään tässä asiassa sit tosiaan myös sanoista tekoihin. Et jos se näin helppoa olisi, niin varmaan oltaisiin jo paljon pidemmällä myös tämän toimenpidesuunnitelman kanssa. Ja tosiaan yhdessä tätä tehdään, ja tämän toimenpidesuunnitelman kautta me löydetään ne kaikkein parhaimmat keinot, jotka on meille kaikkein edullisimpia, helpoimpia toteuttaa, vaikuttavimpia, ja sitä kautta syntyy laajasti tässä kaupungissa hyvää ja päästään tavoitteisiin. Mutta nimenomaan tällaista pelottelua en voi hyväksyä. Tämä metsäsuunnitelma tosiaan koskee puhtaasti vain kaupungin omia metsiä, eli yrittäjien tai metsänomistajien metsille ei olla tekemässä yhtään mitään kaupungin toimesta. Kiitos. Kiitokset Alondra, ja
valtuutettu Koivisto, ole hyvä. Kiitos. Kyllä Vaasan kannattaa ilmasto- ja energiapolitiikassa olla edelläkävijä. Meillä on biokaasulla kulkevat bussit ja asema energiapääkaupunkina. Se on ollut aina Vaasalle kauppaa, kasvua ja brändiä. Teollisuus vie uusia ratkaisuja ja kestäviä tuotteita myös meiltä maailmalle. Meillä on kuitenkin nyt Euroopassa vakava energiakriisi ja kotimainen ensin ajattelu täytyy olla myös meillä. Ensin pois Putinin mustat kivihiilet. Ne on meillä myös Vaasan Vaskiluodossakin arkitodellisuutta edelleen. Jokainen vaasalainen veneilijä niitä ehkä ohittaessaan näkee ja kyllä tästä mustasta kivihiilestä on ensin päästävä pois. Myös kritiikkiä tulee ehkä Vaasan uusia hankkeita kohtaan, joistain ympäristöaktivisteista ja jopa vihreiden kansanedustajien toimesta on kritisoitu Vaasan akku- ja energiahankkeita, mun mielestä turhaan. On ihan totta, että akut vaativat mineraaleja ja kaivostuotantoa myös Suomessa, tuulivoimat tarvitsee mineraaleja, aurinkopaneelit tarvitsee mineraaleja, on olemassa kotimaisia uusiutuvia energiamuotoja, mutta silti ne ovat välillä myös kompleksisia ja vaikeita. Vaasan metsäsuunnitelmassa siinä on kyllä maalaisjärkeä oltava mukana, kaikkea metsää ei voi museoida ja viljellen ja varjellen ja hoitaen se on ollut se hyvä arviointi tässä, että aika paljon pelottelua ehkä tässä Vaasan metsäsuunnitelmassa on myös ollut. Arviointikertomuksen yhteydessä mun mielestä hyvä jatkaa tätä keskustelua ja jos lähdetään linjaamaan jotain valtuustoseminaariaiheita, niin tämä hiilineutraalius voisi olla aika hyvä teema. Kiitos. Kiitos valtuutettu Koivisto. Nyt totean, että pyydettyjä puheenvuoroita replikkejä ei ole enempää ja keskustelun aikana ei ole myöskään tehty esityksiä. Eli todetaan, että vastausaloitteeseen tiedoksi tärkeä hyvää evästystä lisättynä tähän keskustelun myötä. Ja aloite on näin ollen tullut käsitellyksi. Kiitän kaikkia valtuutettuja hyvästä keskustelusta tähän liittyen. Ja siirrytään seuraavaan pykälään, pykälä 56. Vaasasta syrjimättömyyden ja tasa-arvon edelläkävijä. Täällä valtuustoaloite Lotta Alhon Noro. Ja liitteistä löytyy myöskin Vaasan nuorisovaltuuston vastaus tähän aloitteeseen. Ja avaan keskustelun. Valtuutettu Alhon Noro, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, kollegat ja arvovaasalaiset. Kaikkeen häirintään on puututtava. Julkisuuteen on jälleen kesällä noussut järkyttäviä uutisia ahdistelusta vallan johtopaikoilta. Tämä vaan kirsikkana kakun päällä. Valitettavasti mä en voi sanoa, että mä olisin jotenkin yllättynyt. Ei ole sellaista alaa tai sellaista organisaatiota, jossa häirintää ei tapahtuisi. Siksi asia on otettava ehdottoman vakavasti ja mielestäni näin tehdään myös aloitteeseen annetussa vastauksessa. Kiitos siitä. Ei puhuta vain nollatoleranssista. Tämä on niin kuin ehkä keskeisin ongelma, että puhutaan paljon siitä, että ei suvaita, pitää olla nollatoleranssi, mutta sitten keinot puuttuu. Meillä kerrotaan ja esitetään toimenpiteitä. Aivan kuten nuorisovaltuustokin omassa lausunnossaan tosi viisaasti painottaa. Ennaltaehkäisyä vaatii jo lakikin. Kaupungimme strategiassa keskeisenä on olla Suomen onnellisin ja turvallisin kaupunki. Ja mä näen, että erityisesti tasa-arvoasioissa nämä kaksi tavoitetta limittyy vahvasti. Seksuaalisessa väkivallassa Suomi on Euroopan kärkeä ja kouluterveyskyselyn tulokset oli tosi järkyttävää luettavaa. Yli puolet Vaasassa meidän 8-9 luokkalaisista tytöistä on kohdinnut häiritsevää seksuaalista ehdottelua, ahdistelua vuoden aikana kyselystä. No, toisaalta me tiedetään, tutkimusten mukaan lapset kertoo kokemustaan seksuaalisesta hyväksikäytöstä hyvin harvoin kenellekään. Ja erityisen harvoin aikuisille. Ja jos lapsi kuitenkin kertoo aikuiselle, tekee aikuinen tapauksesta rikosilmoituksen, vaan todella harvoin. Kaiken tiedon valossa on valtavan tärkeää, että mietimme aktiivisesti ja jatkuvasti Vaasassa kaupungin prosesseja ja päivitetään keinoja puuttua ja vähentää seksuaalista häirintää ja väkivaltaa.
varmistaa, että jokaisessa meidän päiväkodissa on resurssit ja osaaminen opettaa esimerkiksi näitä tunnetaitoja. Varmistetaan, että jokainen tietää ja löytää keinot puuttua seksuaaliseen häirintään. Ja varmistetaan, että uhreja ei missään tilanteessa syyllistetä. Meillä pitää olla laaja työkalupakki toimenpiteitä, jotta me voidaan varmistaa, että me kuljetaan kohti tasa-arvoisempaa ja onnellisempaa, turvallisempaa Vaasaa. Vierailin kesällä Uumajassa, missä tasa-arvo on nostettu yhdeksi kaupungin strategisesti tärkeimmäksi kärjeksi, ja kaupunki tunnetaan laajasti Ruotsissa tästä tekemästään tasa-arvotyöstä. Tässä olisi mun mielestä Vaasalle loistava tilaisuus erottautua ja edistää vaasalaisten hyvinvointia. Otetaan tästä meidän kärkihanke. Kiitos. Kiitos, valtuutettu Alhanora. Seuraava puheenvuoropyyntö. Valtuutettu Tuli, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Aloite ihan hieno, hyvä. Ja ajatuksena ja tarkoituksena on todella tärkeä asia, jota myös kouluterveyskysely osoittaa. Mutta Vaasan kaupungin tämä vastaus on mielestäni erittäin hyvä, jos luitte vastauksen. Eli Vaasassahan niin kuin työnantaja ja palveluntarjoajana säätelee laki naisten ja miesten välisestä tasa-arvosta, myöskin tyttöjen ja poikien ja erilaisten sukupuolisuuksien tasa-arvosta. Eli haluan niin kuin sanoa sen, että vaikka nämä kyselyt niin kuin ovat joskus, varsinkin koululaisten kyselyt, viittaavat siihen, että on ja varmasti onkin seksuaalisia niin kuin häirintää, niin pitää muistaa, että nyt kun niistä kerrotaan ja puhutaan, niin lapset osaa mieltää enemmän, mitä se on, ja osaavat myös tuoda sitä esiin. Ja tietenkin se on hyvä asia. Mutta haluan myös sanoa, että Vaasan kaupunki ja Kristiinan ja kaikkien johdolla, niin meillä on valtavasti ohjelmia kouluissa, mihinkä näihin puututaan. Jos te olette lukenut näistä, niin täällä on varhaiskasvatuksen puolella on tunnetaitoja, sitten alakoulujen puolella se kuuluu eri oppiaineisiin opettaa tunnetaitoja, kuinka toista kohdellaan, mitä saa tehdä. Peruskoulun yläkoulussa on oppiaine ja terveystieto, jossa tunnetaidot ovat ihan erikseen ja kaikista syrjimättömyydestä. Ja sitten vielä lisäksi se, että meillä ei ole pelkästään syrjimättömyydestä ja tasa-arvosta, meillä on myös niin kuin, eikä seksuaalisesta häirinnästä, vaan meillä on kouluissa, joka kouluissa, jos katsotte, niin on vielä tämän lisäksi, että on kiva koulut ja kaikki muut, niin jokaisella koululla on omia, mitkä he oppiaineissaan ja koulun sisällä toteuttavat. Ja siihen kuuluu muun muassa esimerkiksi, kun olen itse Merenkurkun koulussa, niin siellä on myös kaikki, kun meillä on kymmeniä kansallisuuksia, niin meillä on myös erilaiset uskonnot tasa-arvossa, meillä on myös ihonvärit tasa-arvossa, meillä on myös vammaisuudet ja kaikki erilaisuudet. Kaikkia pitää kohdella samanarvoisesti, ei pelkästään sitä, että se on seksuaalista häirintää. Myös häirintää on se, että jos uskonnollisesti puutut tai toisen vammaisuuteen tai toisen fyysiseen ulkonäköön. Eli meillä on näitä ohjelmia ja väitän, että Vaasan kaupungissa on niin hyvät varhaiskasvattajat, opettajat, ja myös työpaikoilla tämä kulttuuri on muuttumassa, että näihin jo puututaan näihin ohjelmissa, mutta hyvä on tietysti nostaa niin kuin tavallaan sellaisena, että se on vielä kaikille niin kuin tiedoksi. Mutta joskus kun murrosikäisten kanssa menee, niin he ahdistuu jo siitä, kun niistä asioista niin kuin puhutaan luokassa. Eli jotain alakoululaiset, jotka edes tiedä niitä käsitteitä. Niin kyllä se täytyy mennä hyvin varovasti niiden ihmisten kanssa, ja kuitenkin meillä koulussa on, kun on terveystarkastukset ja on, niin kyllä me saadaan aika hyvin noukittua sieltä, että ketä häiritään ja ketä kiusataan. Ja niin kuin Lotta sanoi, että pitäisi olla toimenpideohjelmat, niin meillä on puuttumisen mekanismit, jotka käydään joka lukuvuosi ja joka lukukauden alussa oppilaiden kanssa läpi varhaiskasvatuksesta lukioon asti. Eli kyllä näihin yritetään puuttua, mutta jokainen teistä tietää, että nettikiusaaminen esimerkiksi ja siellä, niin ei esimerkiksi opettajilla ole oikeus niihin puuttua, se on nettipoliisi, joka saa mennä niihin, että nämä ovat myös siellä piilossa,
välitunneilla on opettajia valvomassa ja niin edelleen, mutta niin kuin ihan kaikkeen ei pysty. Ja sen takia ihan hyvä, jos se nostettaisiin niin kuin nokkaa ja kaikki vähän tiedostaisi sitä, niin ehkä se tulisi ilmi sitten kavereilta sitä kiusaamista enemmän ja pystyttäisiin vielä enemmän puuttumaan niihin. Eli kaupunki tehnyt hyvää työtä, mutta myöskin aloite hyvä ja tästä vaan jatketaan eteenpäin. Kiitos. Kiitos valtuutettu Tulimaa. Ja repliikki valtuutettu Kimmo Köykkö tähän päin. Kiitos puheenjohtaja. Itsellä on 4 lasta ja viimeinen nyt on just siitä päässyt, että aika paljon niin kokemusta niin siitä, mihin tämä on niin kuin, minne tämä on niin kuin muuttunut näiden vuosien aikana. Heti sanotaan rasistiksi, jos mä kerron nyt tämän totuuden. Ei vaan voi mitään, että jostakin näistä ulkomaalaisista tulleista, niin ne on ihan erilaisia. Sitten se, että ne on niin kuin aloittanut sen, että monesti on lähtenyt sitä niin kuin kiusaamista näihin tyttöihin. Se lähtee niin kuin niiden kulttuurista, mistä ne on tullut. Et se on niille ihan itsestään selvää ja niin on tehnyt siellä kotimaassa, missä on tullutkin, niin samalla tavalla. Ja mä en voi kaikkia yleistää, mutta mä voin sanoa, että mun lapset on sanonut sen, että ne on ollut jotakin ulkolaisia, jotka on sitten aloittanut kiusaamaan sitten ja niin kuin nimittelemään ja ihan läppiin. Ja voi sanoa, että kyllä niin kuin puhutaan myös siitä, että ihan aikuisia miehiä, niin nehän uutelee tuolla naisille tuolla kadulla. En mä oikein monta kertaa voi sanoa, että olisin nähnyt, että Suomi syntynyt lähtisi huutelemaan niin kuin naisille perään. Että se on mun mielestä, että mitä tässä pitäisi olisi niin kuin ratkaisuna, on se, että pitäisi todella pitäisi siihen meidän kulttuurin opettaa ja miten niin kuin käyttäydytään. Eikä niin kuin mennä sitten, niin kuin, mulla on itsellä 3 tyttöä ja aika rankkojakin, mitä on koulusta tullut. Ja opettajat ei uskalla puuttua, kun sanotaan heti rasistiksi. Näin, tämä on mun mielipide. Kiitos. Kiitos, Valtto Köykkä. Otetaan ennen Karpin repliikkiä tästä. Otetaan Karpin repliikkiä ennen väriä. Kiitos. Ole hyvä, Valtto Karpi. Joo, tämä tavoitehan on hieno olla syrjimätön ja tasa-arvon edelläkävijä. Ja tulee mieleen, että itsehän on tehnyt tässä samasta aihealueesta myös aloitteen. Näissä kun välillä käsitellään aloitteita yhtä aikaa, niin se olisi mun mielestä sopinut tähän kans hienosti samaan. Ei mulla muuta, kiitos. Kiitos, valtuutettu Karppi, ja sitten valtuutettu Kipäri, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tärkeä teema kaikin puolin. Ja niin kuin tuossa aloitteen tekijä nosti esille, tämä lasten ja nuorten pahoinvointi on huolestuttavasti lisääntynyt nyt viime vuosina ja varsinkin korona-aikana entisestään. Ja on tärkeää ensinnäkin se, että jokainen lapsi kautta nuori, joka tarvitsee apua silloin, kun voi pahoin, on mielenterveyshaasteita, niin se on nyt totta kai sellainen ensimmäinen asia, mihin pitää löytää ratkaisuja. Ja tuolla eduskunnassa nyt siihen pyritään hakemaan niin paljon mahdollisesti ratkaisuja, että pääsee mahdollisimman nopeasti hoitoon ja sen jälkeen, että hoitoketju ei katkea. Itse olen kuitenkin niin kuin tähän oikein aloitteeseen liittyen lähtenyt aika paljon miettimään siitä, että se ei pelkästään riitä varsinkaan tulevaisuudessa, että me hoidetaan koko ajan oireita. Ja tämä koskee terveydenhuoltoa laajemmin ja sosiaalipalveluita laajemmin, vaan meidän pitää entistä paremmin lähteä löytämään tavallaan niitä juurisyitä, että minkä takia lapset ja nuoret ja myös aikuiset voi huonosti. Jos tästä yhden asian nostaa esille, missä on aika vakuuttunut ja mikä on nyt varsinkin korona-aikana vaikeutunut, niin on juuri tämä sosiaalinen media. Sosiaalisessa mediassa on paljon hyvää, mutta voin itsekin sanoa 3 tyttären vanhempana, että se on vanhempanakin hyvin vaikeaa joskus päästä kiinni siihen, että mitä siellä kännykässä tapahtuu. Ja vaikka kuinka miettii niin kuin vaihtoehtoja, niin se on joskus melkein mahdotonta. Nyt oikeastaan pääsen aasinsillalla siihen asiaan. Me oltiin Pohjoismaiden neuvoston hyvinvointivaliokunnalla tuossa kesäkuussa Reykjavikissa. Ja meillä oli teemana tämä lasten ja nuorten pahoinvointi. Ja siellä on nyt voimakkaasti lähtenyt siihen, että siellä
poliisit ja sosiaalityöntekijät kiertää entistä aktiivimmin kouluissa, koska ne on todennut sen, että ainakin se tietoisuuden tuominen lapsille ja nuorille, että ne ymmärtää, että kun ne sosiaalisessa mediassa häiritsee, niin se on monessa tapauksessa rikos ja vakavakin rikos. Ja ne on tätä lisännyt, ja mulle tuli itse mieleen se, että silloin ainakin kun itse oli vielä peruskoulussa, niin meillä oli niitä kyläpoliiseja kautta koulupoliiseja, joka kiersi aktiivisemminkin kouluissa ja informoi lapsia ja nuoria. Ja mulle tuli mieleen se, että ei tarvitsisi pyörää keksiä uudestaan, mutta tämä voisi olla yksi keino siihen, että ainakin jokainen lapsi ja nuori ymmärtää sen, että mitä tahansa ei voi sosiaalisessa mediassa tehdä, ja tietty käyttäytyminen siellä on suorastaan rikos. Ja tällä lailla, mutta paljon keinoja pitää keksiä, mutta tänne ajattelin tässä vaiheessa. Kiitos. Kiitos valtuutettu Bari. Sitten meillä on pari repliikkipyyntöä. Valtuutettu Alho Noro, ole hyvä. Kierrätetään sitä mikkiä, niin kuuluu hyvin. Joo, kiitos hyvästä keskustelusta. Mä kuitenkin toivoisin, että hyvin tarkkaan, vaikka valtuutetulla on iso valta sanoa, mitä ajattelee, niin vallan mukana tulee aina myös vastuu. Ja toivoisin, että hyvin tarkkaan punnittaisi ja harkittaisi, mitä valtuustossa sanotaan. Mietitään läsnäolijoita ja meidän vaasalaisia, joilla on hyvin erilaisia taustoja. Kiitos. Kiitos valtuutettu Alhanoro. Ja seuraava repliikkipyyntö. Valtuutettu Tuli, ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut. Haluan Kimille sanoa, että kun olen niin kauan ollut opettajana, niin meillä oli nimenomaan se koulupoliisisysteemi erittäin hyvä, mutta poliisin resurssit sen verran huonot, että ensin tuli niin, että ei ollut enää koulupoliiseja, nimettyjä koulupoliiseja koululle. Sen jälkeen tuli yksi koulupoliisi kaikille kouluille, eli onko meillä nyt 25 koulua, niin tuli yksi koulupoliisi. Sitten sen jälkeen sekin poistettiin, että meillä ei ole, jos meillä on linjapoliiseihin. He kävivät ennen. Meillä oli sellainen Uskalla-projekti, jossa oli kaikkia näitä. Ja tietenkin, jos joskus saisimme resursseja, meillä oli opettajat ja poliisit yhdessä ja teimme tämmöistä työtä. Tervetuloa vaan takaisin, jos jostain vaan resursseja löytyy, mutta se on kiinni. Se ei ole välttämättä kiinni opettajista, vaan se on kiinni poliisipuolen resursseista. Ja sitten valtuutettu, ketä puhui näistä ulkomaalaisten, sori, ette muista sun nimeä, mutta sen verran, että kun eri kulttuureista tulee Suomeen, niin nehän niin kuin periaatteessa pääsee suomalaiseen kulttuuriin kiinni pääasiassa kouluissa. Kotonahan heillä on oma kulttuuri. Ja kyllä heidät niin kuin ihan samalla lailla, heillä on samat oikeudet, samat velvollisuudet kuin kaikilla muillakin. Ja jos he suoraan tulee sieltä ulkomailta ja aika nopeasti kouluihin, niin eihän heiltä voi niin kuin heti vaatia, että te kaikki tiedätte, mitä täällä on. Heille opetetaan kieli, heille opetetaan kulttuuri ja he ovat ihan samassa asemassa kuin kuka hyvänsä muu. Ja mä väitän tuohon nyt kyllä, olen eri mieltä, mutta saa olla, että opettajat eivät uskalla puuttua. Meillä on lainmukainen velvollisuus puuttua. Meillä jokaisella, me teemme virkavirheen, jos emme puutu siihen, että jokainen opettaja, jos ei uskalla siinä kohtaa sanoa jollekin, joka sanoo toiselle, niin sitten haetaan toinen opettaja siihen tai vaikka rehtori. Mutta kaikkea me emme voi kuulla tai nähdä, jos on 400-500 oppilasta, niin vaikka sä kuinka kierrät ja kuulet, niin se vaatii sitä yhteistyötä. Mutta tuon kulttuurin otan sen takia pois, että kaikille se opetetaan samanlaiset yhtäläiset velvollisuudet ja oikeudet. Ja sitten just se, että ei varmasti ole opettaja, joka ei uskalla puuttua. Voi olla, että jos joku tappelee, niin ei uskalla siis joku pieni naisopettaja vaikka mennä väliin. Mutta kyllä he hakee siihen sitten apua. Ei muuta, kiitos. Kiitos valtuutettu Tulimaa. Sitten täällä on seuraavat repliikit. Valtuutettu Vahtera ja sen jälkeen valtuutettu Köykkö. Kiitos puheenjohtaja. En ole perehtynyt tähän asiaan nyt silleen syvemmälle. Täällä on varmaan paljon ihmisiä, Leenat ja Lotat ja muut. Moni muu, joka on tähän perehtynyt. Mutta kuitenkin tuli tässä mieleen vaan, että niin tässä ohjelmassa puhutaan paljon tytöistä useimmitenkin. Niin tuli vaan mieleen tässä sellainen juttu, että entäs nuoret pojat, ehkä heitäkin olisi syytä ottaa niin vakavasti ja tarkastelun kohteeksi näissä asioissa, koska
se saattaa, että pojilla on ehkä korkeampi kynnys lähteä kertomaan ahdistelusta, oli sitten minkälaista tahansa, koska se on sellaista, tiedetään kaikki, jotka ovat laatunuoria poikia, niin on ollut varmastikin vähän sellainen kynnys ja kova poika, että ei varmaan uskaltanut puhua sitten, mutta niin, tällainen ajatus mulla vaan heräsi ja ei muuta. Kiitoksia. Kiitos valtuutettu Vahterä, sieltä vierestä valtuutettu Köykkä olemaan. Kiitos puheenjohtaja. No ihan Lotalle vaan sitä, että mä en vaan voinut sille mitään, että nämä on omasta kokemuksesta ja vanhin tyttöni on 28-vuotias ja nuorin on sitten 16, niin mä oon nähnyt sen kehityksen, kun on ruvennut tulemaan enempi ulkomaalaistaustaisia. Mä en ole itse just heti ajatella, että tuo Kimmo on rasisti. Mulla on paljon hyviä ystäviä, jotka on tullut ulkomailta, ja mä niin kun, jotka käyttäytyy oikealla tavalla, niin mähän tykkään niistä. Että semmoinen niin kun tarkennus siihen. Ja ikävä kyllä tämä on, mitä mä kerroin, niin on niin kun omaa kokemusta. En halua avata sitä enempää teille, että varmaan tykkäisi musta enää selkeä ollenkaan. Kiitos. Kiitokset keskustelusta. Täällä on vielä yksi repliikki. Valtuutettu Luo, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, ihan lyhyesti, mistä Köykkäkin tuossa puhui, että musta ei kannata lähteä nyt yleistämään, että niin väitän jotain tietäväni, niin parikymmentä vuotta ollut Ristinumella rehtorina ja meillä on tällä hetkellä 34% maahanmuuttajataustaisia oppilaita ja mä en ole huomannut missään vaiheessa, että niin kuin tavallaan maahanmuuttajataustaiset oppilaat siellä korostuisi jollain lailla kiusaamisessa tai muussa. En tiedä sitten, onko koulukohtaisia eroja ja muuta. Ja sitten tuossa, mitä Leena sanoi tästä opettajien puuttumisesta, on ihan samaa mieltä, että niin, en tiedä, onko sitten kouluissa erilaista tai muuta, mutta niin uskoisin, niin kuin Leenakin sanoi, että joka paikassa siihen puututaan ja haetaan sitten apua ja velvollisuudet on ihan samat. Ja ei kukaan pääse siellä yhtään sen kummemmin pälkähästä tavalla, että niin tämmöinen pieni kommentti tässä niin kuin kokemuksella. Kiitos. Kiitos valtuutettu Luoma. Ja vielä on yksi repliikki, valtuutettu Karppi. Ole hyvä. Joo, tästä aiheesta on puhuttu täällä joskus aikaisemminkin tässä salissa. Opettajat, hoitajat, poliisit, pelastuslaitos monessakin mielessä ja asianajajat, erilaiset asiakaspalvelijat terveydenhoidossa ja muualla joutuvat ensimmäiseksi huonon maahanmuuton kanssa ja sen vaikutusten kanssa tekemisiin, eikä se ole opettajien syy, että tulee ihmisiä huonommista kulttuureista ja tuovat ne omat arvonsa tapansa mukanaan, eikä opettaja voi siinä päättää tai muuttaa niitä arvoja ja tapoja yhtäkkiä toiseksi. Totta kai se voi jonkin verran ehkä vaikuttaa siinä, jos monta vuotta on sama luokka, mutta tämä nyt on, eihän kukaan nyt ole sitä mieltä, että opettajien syytä tämä tilanne on. Se on me ollaan ihan kunnanvaltuustona päätetty, että me halutaan lisää huonoa maahanmuuttoa, samoin kuin ihan valtiotasolla on päätetty, että halutaan lisää huonoa maahanmuuttoa, siitä tulee vaikutuksia. Ja sitten on tietysti koomista, että sitten ollaan mukaan huolissaan sitten niistä vaikutuksista myöhemmin, mutta ei sitten sitä itse ongelmaa aiheuttavasta asiasta. Ja tietysti koomista, että täällä yksi opettaja väittää, että ei kukaan pelkää rasistiksi leimautumista ja saman tien sitten toinen huomauttaa, että hei, kattokaa, ei saa puhua tällä lailla tästä ongelmasta. Kiitos. Kiitos valtuutettu Karppi. Pidetään keskustelu edelleen asiallisena. Vielä repliikki valtuutettu Johanna Kauppinen, Varsakunta. Kiitos puheenjohtaja. Tähän tekee mieli lainata Vesa-Matti Loiria. Ja perkele, näillä lateuksilla ei jumalauta pilkata Jumalaa. De finns ingen, siis ei ole huonompia kulttuureita, ei ole huonompaa maahanmuuttoa. Pohjalaiset on vuosisatoja olleet maahanmuuttajia, ei muuta. Kiitos. Kiitos valtuutettu Kauppinen. Repliikki pyyntö, valtuutettu Karppi, ole hyvä.
oikein hauska tietää, että kulttuurit on jollekin jumala. En tarkoittanut sitä, tai et loukata kenenkään jumalaa, jos tästä jotenkin ymmärrettiin näin. Mutta niin, tästäkin asiasta on puhuttu tästäkin salissa aikaisemmin, mutta kulttuureilla ja on todellakin eroja. Ihmisiä tulee kehittyvistä maista, joilla on meidän omiimme verrattuna ihan erilaiset arvot ja tavat. Ja katsotaan elämisen tapaa niissä muissa maissa, niin se on yleensä paljon heikompi laatunen millä tahansa mittarilla. Niin ei sitä nyt tarvitse peljästyä sanoa, ihan me voidaan selkeästi verrata niitä, että joku ei vaan ihan yhtä hyviä ole kuin länsimaiset vapauden arvoja arvostavat. Siellä, esimerkiksi jos näitte vaikka tämä Salman Rushdien tapaus justiin, niin voi vähän laittaa vertailukohdaksi. Kiitoksia. Ja päätetään keskustelu tähän. Katsotaan, että vastausaloitteeseen on tullut tiedoksi, aloite tullut käsitellyksi. Kiitos kaikista kommenteista, keskusteluun annetusta. Tärkeä aihe. Ja näillä evästyksillä siis eteenpäin. Mennään esityslistan viimeiseen kohtaan, pykälä 57. Asemakaavan muutos tuosta Museokatu 11. Ja tähän ei ollut nyt evästystä tai esittelyä tulossa. Eli siellä on muutama liite esityslistassa. Valtuutetut hyvin niihin perehtyneenä. Avataan keskustelu aiheesta. Todetaan, että pyydettyjä puheenvuoroja ei ole, eli hyväksytään tämä asemakaavamuutos sellaisenaan. Ja näin, todetaan myös samalla, että kokouksen kaikki esityslistan asiat on tullut käsitellyksi. Ja päätetään kokous kello 8. Joo, sen verran vielä, onko aloitteita? Mainioita valtuustoaloitteita. Eli voitte tulla nopeasti sanomaan otsikon aiheen, jos on hyviä aloitteita ja ei sen pidemmin. Eli otsikon mainitsette vai? Valtuustoaloite koskee määräaikaisten opettajien kesäajan palkkaa. Kiitoksia. Vaasan suunniteltava strategia ja ryhdyttävä toimenpiteisiin kielikynnyksen madaltamiseksi. Kiitoksia. Sieltä kaksi mainiota aloitetta. Ja näin, totean, että kokous on päättynyt ja siellä on kahvitarjoilu takahuoneessa. Jälkipelit siellä. Päätetään kokous. Kiitokset kaikille läsnäolleille.